Matkassa tuli norjalaisjuhlaa, kun molemmat Bön-veljekset ottivat olympiamitalin. Tällä kertaa olympiavoiton vei pikkuveli Johannes Tingnes ja Tarjei oli kolmas. Väliin mahtui Ranskan kantajan Quintin Fillon-Maillet. Suomalaisittain päivä oli odotuksia täynnä ja ne kohdistuivat etenkin Tero Seppälään. Päivä paistoi ampumapaikalla Seppälälle vähän liikaakin ja valitettavasti aurinko haittasi vasemmalta ampuvaa suomalaista. Kolme sakkoa oli liikaa, sijoitus parhaana suomalaisena 25. Huomenna on edessä 12,5 kilometrin takaa jo kisaa.